kauhean aikaa, kun se tietää, että mä oon eläin. Se ihmettelee kauheasti musta. Se vaistaa, että mä oon vaarallinen susi. Tuli pitkän aikaa sellainen, että se tuijotti vaan mua, että kun hän toisen kanssa joutuu samaan asuntoon. Semmosta. Mitään postia. Laatikkokin on ihan nokinen ja palanut. Apaattisia ihmisiä, kun ei saa mitään postiakaan. Mukava polttaa, kun olisi laatikko täynnä kirjeitä. Tosiaan, jos tässä itsenäisessä valtiossa kuntapolku kietoaa, niin kun ihmiset ei käytä sitä hyväkseen. Se on niitä Suomen ainoita kuntapolkuja, missä on tauluja siinä kuntapolun vierellä, että voi samalla katsella tauluja, mutta ei kai sellaiset ihmiset sitten mitään. Suden elämä. Sisällä on kylmempi kuin ulkona. Kirves mulla on aina tossa, että mä varustautunut valmiina. No puitakin tehdään. Semmosta. Tuossa on noita tyhjiä patruunoita, kun mä oon ampunut. Pistoolin kanssa. Tässä on parikymmentä, eli 20 vuotta sitten tekemäni maalauksia nämä, että ne on parhaita maalauksia, mitä mä oon ikänä Kankaanpäässä nähnytkään, mutta tämä samaten tämä maalasin peräkkäin nämä kaksi tuon seinällekään, kun nämä on siksi hyviä, että nämä on toistaiseksi säilyttänyt muistona. Ja tämä on sellainen päreestä tehty kello. Tämä on Kankaanpää, sellainen matkamuisto sopiva, koska täällä on kaikista eniten tällä seudulla ollut päreteollisuutta, lähinnä pärekoppia, mutta muutakin. Tämä on päreestä tehty tällainen kello, se olisi hyvä matkamuisto Kankaanpään kaupungille. Valitettavasti Kankaanpään kaupungin päättäjät ei sitä ymmärrä.
Tässä on Sankarillisen vaimoni tekemä terroristin työpäiväkirja, joka on siitä erikoinen sarjakuvakirja, että kun se ehti olla taidenäyttelyssä pari tuntia, niin heti poliisi takavarikoi sen. Että ei sitä kovin usein Suomessa tapahdu, että suoritettaisiin takavarikkoja. Ihan normaali hyvä sarjakuvakirja, mutta kun ei oikein tarvitse ymmärtää meidän touhuja tässä maassa. Tää on tosiaan ihan normaalia sarjakuvaa. Että kyllähän semmoista tapahtuu, että joku näyttelyn pitäjä ei tykkää jostain työstä, niin sitten vaatii poistaan se, mutta harvemmin sitä poliisi suorittaa takavarikkoa. Etenkö tämäkin oli vielä laiton takavarikko sitten, että siitä ei ole koskaan annettu edes takavarikkoilmoitusta, että lehdestä luimme siitä, että semmoinenkin on tehty. Että viittiin joka asiasta valittaa, kun sitä muuta ei tekemänkään, kun tässä maassa ei tunne edes lakeakaan. Se on sitten semmoista. Joo. Ja päätään tuolla kallellaan, kun se ei ole vielä täyskasvunen. Täyskasvuisilla eläimillä merkitsee antautumista, kun pitää päätä kallellaan. Sitten oli vähän Reenillekin vihana, vaikka mä sitä muutenkaan kannatin, mutta kun se yhdelle venäläiselle kenraalille, niin se piti päätänsä kallellaan, niin mä meinasin kirjoittaa sillä, että se viimeinen kerta, kun venäläisille kenraaleille noita antautumiseleitä esittää. Sanoin, että susilla saa antautumiselle, kun laittaa päänsä kallelle. Paljastaa kaulansa viholliselle. On antautunut silloin vihollinen. Toinen susi ei pure sellaista sutta, joka on antautunut. Koska sudet on niin herrasmiehiä. Ei ole sellaisia niin kuin ihmiset, että niin sitten vasta aletaan niin teurastaan, kun on antautunut. Laitetaanko toi patteri päälle? Eikö mä laitan niitä tähän? Satoja tämmösiä kuvia, että tän touhun tarkoitushan on se, että mä teen näitä, että sitten valokuvia tulee, että näitä palavia veistoksia on toistakymmentä vuotta vanhoja. Hän ensimmäinen taiteilija, joka teki palavia veistoksia. Niitä hyvin paljon, näitä on päähän toistakymmentä vuotta vanhoja. Kaikenlaista ympäristötaidetta on ollut toistakymmentä vuotta. Kaikenlaisia installaatioita on mettässä. Sillä lailla. Mutta näitä on kyllä. Tuskin on 11 vuotta vanha tulivuosi. Tuolla on radio ja huonekalut. Hetken aikaa vähän lämpimämpää polttaa huonekalut. Tuossa on 11 vuotta vanha tulikuva, sen kohdalaksi maalattu veistos. Mahtuu pienempään tilaan. Pienempään tilaan, kun ne polttaa samalla lailla niin kuin ihminenkin mahtuu pienempään tilaan, kun se polttaa. Sama idea. Tuossa on tämmönen 11 vuotta vanha, kun on vuonna 1983 toukokuuta. Niin oli tämmönen näyttely, niin tässä on muuten Mattilan Pekkakin tuossa ja Sulinin Pekka tuossa. Olivat siellä näyttelyssä.
Se on sitten samalta vuodelta, 83 vuodelta, tämä tulikuva. Tässä on palava radio, sen nimi on Kuumia uutisia. Siinä niin, sen nimi on Lämmintä punaviiniä ja kuumia uutisia, siinä on punaviinilastus. Päästiin siitä, kun se oli arvokas antiikkiradio, päästiin siitä kerran. Se olisi muuten täytynyt vahtia, ettei varkaat vie sitä täältä. Se oli hieno homma. Sillä tavalla selvisi siitäkin vaivasta. Niitä on niin paljon, en mä kävitti näytellä. Tässä on yksi Suomen suurimpia puupiirroksia, senkin mä tein. Siitä on kauhea aika, se oli vuonna 1971, kun mä tein ton, että se on kans yli 20 vuotta vanha. Siinä on valtion viinavarasto, kun mä oon raitismies, niin mä niitä juon, mutta tuossa tulee kun vieressä tässä puolustusvoimat, että niin voi sitten vähän puolustaa valtioon, mutta kun yksi vihreä patruun, niin tuolta ei sillä paljon puolusteta. Tässä on sitten uudempikin taulu vuodelta 1985, tämmöinen se kuvaa tätä nykyistä tilannetta, missä me ollaan, että kaikki tämä kuvaa siis tämän maapallon tuhoutumista. Tämä työ, se on vähän uudempi, se on 85 vuodelta, nämä muut on kauhean vanhoja. Tuossa on mä ennen taidekoulua tehnyt tuon, niin tuokin on 68 vuodelta. Ne on niin vanhoja nämä muut tässä. Tuossa on sitten pienet työt. Tässä nämä 3 työtä, niin nämä kuvaa kans niin maailman tuhoutumista. Nääkin on vanhoja, näähän on. Muistakaan miltä vuodelta ne on, mutta nämä on 70 73, 74 vuodelta. Näistäkin yksi älykäs kriitikko sanoi, että erinomaisen maasentavilla väreillä maalattuja. Totta kai on vähän maasentavia värejä, jos kuvaa maailman tuhoutumista taulu, mutta en mä nyt tätäkään niin kauhean maasentavilla väreillä maalatuksena. Se näytti jostain aika paljon. Se kuvaa maailman tuhoutumista, niin hajoamista. Sanoten ihmisen maailman tuhoutumista sen samanlaista, mutta pidän niitä aikakin hyvinä kuina itse. Siinä on Petäjäveden kirkko, se on vähän semmoinen huono, kun mä en oikein tykkääkään tuommoista taiteesta, mutta kirkosta sinänsä mä tykkään, se on ehkä yksi maailman kauneimpia kirkkoja, Petäjäveden kirkko, se on vähän sellainen huolimattomasti käsitelty tämä aihe, että se on sellainen keväällä sellainen hehtaarivoikukki ja kyllä tässä edessä, että se on tällaiset synkät kuuset ja Torni on luonnoskin pikkusen vinos, mutta ei se ole ihan näin paljon vinos, mutta kun mä sen ulkomuistista maalasin. Värithän nyt siinä ei ole tämmöiset, kun eihän siinä nyt ole kirkkaita värejä ole, mutta mä sen ulkomuistista maalasinkin, ettei siinä ihan tarkoituskaan ole. Maahisten tuo sininen, niin se on Maahisten kirkko. Siinä on yksi taulu, jota ei oikeastaan vissiin kukaan ihminen muu ole ymmärtänyt kuin minä. Minä pidän sitä hyvänä. Että täytyisikö se sitten johonkin viedä hulluja huoneelle nähtäville, niin sitten joku tykkäisi. Kun
Kuvarismaisten kirkko, että se ilmestyy tuolla yöllä. Siinä tietysti väreiltään on aika sävytön maalaus, mutta kun se on sellainen se aihe, että kun se yöllä ilmestyy tuollainen hämärissä, aamuhämärissä. Toi on taas toi keltainen kirkko, sehän on Ilomantsin Hattuvaaren Tsasoona, mutta eihän sekään luonnossa ole värinen, se on tämän talon värinen ikävän harmaa luonnossa, mutta mä vähän sitä parantelin sitten siinä, kun ei niin ikävän näköistä Tsasoonaa viitti katsella. Tein siitä tämmösen keltaisen sitten puolihuolimattomasti. Tämä on Tuijan tekee sankaripuumerkkejä, koska tästä on tällä on yhteys tällä maataiteella. Siis kun esimerkiksi täällä on näitä installaatioita, jotka on ne lumen alla, niin onko selvä yhteys näissä puissa on nämä sankaripuumerkit, niin kuin esimerkiksi tämä koivukin, tämä on kaikista suurin sankari, koska tämä kasvaa vanhan tulisijan päällä, se on kivi alla iso rökkiö, joka on vanha tulisija, kivikauden aikainen tulisija, joka tässä on kivikautista asutusta, niin tässä on ollut siellä kivikauden aikaisia asuntoja. Mä aion palatakin tässä kivikauteen sen tähden, niin koska on ollut lyhyempi matka kivikauteen kuin tähän nykyiseen atomikauteen ja tietokonekauteen, niin näillä on siis näillä kaikilla töillä näillä on niin tavallaan yhteys toisiinsa siinä, että kaikki liittyy niin toisiinsa jotenkin, jos se rupeaa miettimään niin pellossa olevaa maataideteosta ja tätä, niin näitä on muutama vuosi kanssa nimitetty näitä sankaripuita sitten. Nämä on kivestä tehty ja nämä tässä olevat merkit, että ne on sinänsä jo taideteoksia yksittäisinäkin. Tän nimi on tänä vuonna Tulimaa tän maan, niin täällä on aika paljon tulta tosiaan. Mä meinaan polttaa tästä kaikki nämä rakennuksetkin ihan taiteen nimissä. Tois tulta sitten. Tämäkin on sellainen vanha primitiivinen ympyrä tuo, niin se tarkoitus on sitten vähän pepyttää pahoja henkiä ja pelotella riivaajia pois täältä. Eikä tää paljon riivaajia ollut.
katua pitkin, että siinä tietysti vähän katselevat. Aika harvoin ne uskaltautuu tulla varsinaisesti sitä näyttelyä katsoo, vaikka mä oon lukemattomia kertaa lehdissä ilmoittanut, että täällä on aina taidenäyttely. No. Tässä mulla on tämmönen primitiivinen soitin tällä, koska mä oon aika musikaalinen, niin tällä mä oon aika paljon saanut karkotettua kans pahoja henkiä. Ja mä yritän, jos mä saisin ufot kiinnittää huomioon tähän, mulla on se ufojen laskeutusmerkkejä täällä, niin tulis hakee mut pois täältä väliä, niin kun mä oon joutunut tänne autiolle saarelle. No, että semmoista kun tänne tulee joku ulkomaanpelle ja soittelee tämmöstä puupölkkyä, niin se on hirvittävän ihmeellinen taiteilijan teko. Mä katsos täällä, niin on koko ikäni syventynyt näihin asioihin, niin mä oon pelkästään kylähullu silloin. Tää on merkillistä. No, tähän tulis joku hasioidi tätä pölkkyä nakuttelee. Tää on melkein kivikautinen sahakin, että tällä mä oon näitä yrittänyt tehdä näitä ympäristötaidetta ja maataidetta, että ei se niin kauhean nopeasti sitten käy, mutta tällä voi soittaakin kans jos osaa, mutta jos semmoista on niitä enkä soittaa. On aika hyvä peli kyllä kanssa. Tää mulle toi Saaren Pertti. Rovaniemeltä sen Saaren Pertti, tuo oli tuo taidekoulu oikein sitten tämän, se toi meidän valtiolle tämän puolustusvälineen. Tällä voi kans puolustaa valtio kyllä, jos ei oo kovin suuri vihollisjoukko. Sitten mä sain niin kauheasti Pertilästä sitten kaunaa kanna. Tuo mikä on kaatunutkin tuo taustalla tuo, niin se on Aleksis Kiven kuolinmäkki ja syntymämäkki oli toinen, mutta se on kaatunut se toinen mäkki. Siinä on sitten sellainen performanssi, kun Aleksis Kivi syntyi ja kuoli. Ensiksi syntyi niin kuin loogista onkin ja sitten meni toiseen mökkiin ja kuoli. Ei siinäkään ollut yleisöä, mutta kun minä Tuija paljasta oli yksi kylähullu tuolta toisesta kylästä. Joo, tässä oli kans joskus, oliko se nyt 5 vuotta sitten, niin oli Aleksis Kiven syntymämäkki ja välillä oli sitten iso nuotio ja tuo mikä on nyt kaatunut, se oli Aleksis Kiven kuolinmäkki. Siinä oli sellainen performance sitten, että se Aleksis Kivi siinä sitten syntyi ja hyömi tänne kuolinmäkkiinsä ja sitten toi pitkä pöytä, niin siinä oli sitten viimeinen ehtoollinen, siinä oli valkoinen liina ja siinä oli sitten viimeinen ehtoollinen, ei se nyt varsinaisesti Aleksis Kiveen liittynyt, mutta yhdistin sen samalla sitten Aleksis Kiven ja Jeesuksenkin minulta käy, niin juhlat oli hyvät kyllä, mutta suurin osa vieraista lähti karkuun, koska luulivat, että minä olen hullu ja minä olin vain oma itseni. Syntymäpäivä, niin täytyy sitä pikkusen tuota juhlia. Kyllä mä ympäristötaiteen alalla sanoisin, että jos me Tuijan kanssa ei ympäristötaiteen alalla olla jotain tehty, niin se ihmeellinen asia on.
ensimmäiseksi maalaus sillä lailla, tuo paperi tarkoittaa sitä, niin siinä on saanut ihan joku väärän käsityksen asiasta. Kuvates, niin tää oli näitä, tää on ollut 11 vuotta, että se luonto on parannellut näin hyväksi. Tämähän oli tää lato ihan täynnä kuvia, kun tuuli on repinyt niitä pois ja aurinko polttanut, että tuo toisessa päädyssä olevat kuvat on säilynyt, koska sinne ei käy tuuli eikä paista oikein aurinkokaan, niin ne on säilynyt siellä 11 vuotta. Osa on ollut 11 vuotta, osa ei ole jälkeenkin päin, mutta tällä seinustalla tuhoutui kaikki ne kuvat, että niitä on niitä tuossa Suulissa jotain, että voi laittaa vielä takaisin, kun tuuli on repinyt irti niitä. Kyllä luonto sillä se parantelee paljon maalauksia. Että näistä mulla on aika paljon valokuvia eri vaiheista, muutoksen eri vaiheista. Palaa nopeammin, niin kuin se on ollut noin kesästä. Hänen tästä Eurooppa-kannanottoni, koska minähän vastustan kaikkia liittovaltioita. Tässä nähtiin, kuinka Neuvostoliiton liittovaltio oli iso ja mahtava ja kaatu. Miten niitä kannattaa perustaa, kun ne kumminkin vähän nopeasti kaatuu. Niin se on 88 vuonna aloitettu ja tähän on laitettu aina lisää lippuja, kun luonto on niitä tuhonnut. Tää on tämmönen tosiaan, että minä vastustan kaikkia liittovaltioita ja sillä siis. Nyt niin sammutetaan sen liittovaltion tulet sitten. Sammu vaikka pahasti kärskyllä, mutta nyt on tullut tulimaahan postia ja se on paras keino tämmöiselle postille, niin se on tällöin paras menettelytapa. Sanotaan, ei mitään muuta nykyaikana enää kuin laskuja, niin me tehdään tulimaassa niiden kanssa tällöin. Ei siinä paljon ihmetellä semmoisten laskujen kanssa. Jos niitä alkaa maksaa, siihen menee rahaa ja muutenkin on rahat väissä. Tällä ympäristötaiteilijan ammatilla nimittäin ei kauhean hyvin tienaa, kun semmoista palavaa postilaatikkoakaan, niin ei se mikään museoon osteta. Vähän heikkoa sen tehdä. Sillain toinen palava postilaatikko on hyvä, että tuolla jos on esimerkiksi tietää, että on tulossa vieraita kylään, tämmöisiä outoja vieraita, jotka ei ennen käynyt, niin laitan usein sellainen postilaatikon palaa, niin se virittää niin heti siihen tunnelmaan, että tämähän on kummallinen maa, kun postilaatikkokin palaa. Itsekseen sitä mettä. On se raja tässä. Tulimaan rajaan. Siinä postilaatikko. Joo, semmoista peliä. Ottaa se yhden kuvan, mutta ei Kuumaa postia.